tämmönen panonjälkeinen tukka. Nyt on illan kunnia vieras vuorossa. Tiedätte, kenestä on kyse. Nouskaa seisomaan ja osoittakaa kunnioitusta. Lööppi kuningas, pölkky keisari ja poppaukko, Teuvo Hakkarainen! Mä opettelen. Kiitos, että mä sain tulla tänne. Tää on ihan kunnia asia, että sai tulla istua. Ihan mukava sinne, mutta rupesin nukuttamaan. Kato, se on semmoinen homma, kun on tuolla perussuomalaisten riveissä. Ja mä ajattelin, että täällä tosiaan kiusataan. Mutta siellä on pari naiskansanedustajia, niin ei, nämä ei ole mitään siihen verrattuna, mitä ne on. Että mä oon pikkusen pettynyt teihin. Mutta kiitos hyvästä yrityksestä. On totta, että etten tykkää perseestä postimerkeissä. Minaretti tolpa nokassa huutelusta. Ootteko kuullut sen, kun minä imitoin näitä maahanmuuttajia? Tämä porukka, mikä tässä mun ympärillä on, nämä varmaan rakastaa sitä hommaa. Joka aamu viidentä ylös siihen ulinaan. Toimittajien jatke. Minä itse olin aikanaan kuuntelemassa sitä ja sain tarpeekseni. En tykkää myös pakkoruotsista. Se on yhtä pullaa mulle ollut, koska mä en oppinut sitä yhtään sanaa. Tak on ainoa. Enkä pummaamista mä muista. Ne kaksi haaraisten kielinen maa. Minä olen suorapuheinen mies. Minä en muuten osaa tuommoista keljuilua, kun tässä nämä kaverit päästeli äsken. Enkä niin kuin ne kaksi naista, mitä meillä on edustajina. Minä en tosiaankaan osaa, että sen takia minä pyydän anteeksi omasta puolestani. Tämä loppuilta ei huikannut millään tavalla hyvin, koska tämä menee vähän läsähtää nyt. Minä en vaadi keneltäkään enempää kuin itseltäni. Sanon aina, mitä ajattelen. Minun auton kupeessa lukee näin. Se on semmoinen vaalimainos. Teo sanoo, mitä muut ajattelee. Minä päästän ne ulos. Ne kaikki patoutumat, mitä tuolla eduskunnassa on, ne käpertelee niitä sisällä. Ne ei voi puhua niitä suoraan. Minä sanon. Ihan pikkusen politiikkaa tähän, ilman huumoria. Minä kannan huolta suomalaisista miehistä ja naisista, niiden perheistä ja varsinkin niistä naisista, jotka ei ole vielä synnyttänyt. Kato, tuolla olin äitienpäivän juhlissa ja sitten oli semmoinen tilanne, että mä jäin sillä ruusuja sitten siinä torilla. Niin sitten siinä annettiin semmoinen tilaisuus, että äideille antaa niitä ruusuja. Ja annettiin vaihtoehto, että voit antaa myös tytöille, niin mä sanoin, että voin tehdä heistä myös äitejä. Tämä on muuten totta. Mediassa minua riepotellaan vihapuheista.
En mä muuten ketään vihaa. Oli minkä värinen näköinen. Sitten turpaanista mä en kovin paljon kyllä tykkää. Mä oon tottunut aina tekemään töitä. Ihan pikku kakarasta isä opetti silloin, että jos ei tee töitä, niin ei kyllä syövykään tässä talossa. Ja sieltä se opeteltiin sitten sillä tavalla. Ja sillä tavalla tämä maa on varmasti tähän vaurauteen tullut. Ja sitä mä kunnioitan. Mutta tänä iltana tässä on ollut mun eessä tämmöisiä pyrkyreitä. Nämä kaverit yrittää julkisuuteen vaikka millä keinolla. Sinne keinoja kaihtamatta. Meillä on pikkusen eroa mulle ja teillä kaikilla muilla. Mä en sinne pyri, mä joudun sinne. En mä ole kovin hyvä. Ja tuo vieläkin siihen sanoi, että mä oon pikkusen pettunut. Meinasin tosiaan nukahtaa ja mä kaipasin niitä meidän ryhmäkokouksia, missä nämä kaksi naista saa minua. Niin ei olisi uinahtanut tuohon ihan. Sitten. Teuvo Looman. Mä en tällain ihan keskisuomalaisittain. Minä arvostan sinua. Ihan tosi. Ahkera mies ja yrittäjähenkinen. Kyllä mä arvostan tämmöisiä. Sinä et jää paikoille makaamaan ja tietysti vähäksi aikaa saatat tulla. Vaan otat asioista kiinni, tosin takapäin, ja viet ne maaliin asti. Mutta olet aina tervetullut Viitasaarelle, meidän sahalle, ja siellä sä näet sitten, miten sitä parrua höylätään. Tosin sen aikaan mä pidän kyllä peltihousut jalassa. Esko Eerikäinen, sinä olet myös ahkera. Vuosikausia sä oot kiertänyt tää maata ja rikastuttanut geeniperimmälläsi sitä. Sanoit tuossa, että oot ollut 3 kertaa naimisissa. Ja siitä on varmaan tullut sulle semmoinen tapa. Niitä viimeisiä häitä, kun niitä juhlitaan, niin se on matojen kanssa sitten varmaan. Hän on myös kunnostautunut 7 kätyyrinä ja vasikka. Ja onnistui kusettamaan kerran väittämällä vievänsä samalla taksikyydillä minut kotiin. Missäs oltiinkaan? Pandidos kerholla. Mä luulin, että minun koti on siellä. Kannattaisi käydä ehkä vastaanotolla. Se tietysti persaukiselle jätkelle, niin saihan se siitä varmaan muutaman tonnin, mutta seuraava ja uhria hakeessa, niin minusta sitä ei enää saa. Helena, ei anteeksi, minun täytyy vielä tuolle Esko Eerikäiselle sen verran. Meillä molemmilla on lihaksia. Eskolla ne on näyttämistä varten. Ja mulla ne on käyttämistä varten. Esko tarvitsee siihen piirustuksia ja kaikkia kynsilakkaa ja muuta, että se saa sen näyttämään paremmalta.
Mutta kun se on näyttämistä varten, niin se akka ei pysy kauan siellä kotona. Se on kohta Turkissa. Me näillä tämmöinen käyttölihas, jos sillä ruvetaan työstämään muoria, niin kyllä se pysyy kuin kissa kotona siellä. Ja Teuvo Loomallinen, anteeksi, mutta unohtui yksi juttu. Meillä päin ja näillä niin kuin heteromiehillä, niin on kulttuurivehkeet kyllä. Siellä on paljon maanviljelystä ja siellä on sontakasoja. Niin teillä varmaan on sitten se paskatalikko, jota seisotetaan joka tunkiolla. Kulttuurivehkeet on erikseen. Mika Pettersson. Kuulitko oikein? Terve vaan. Sinä et ole päivääkään tehnyt elämässäsi töitä. Joo. Sen sijaan olet lihonut linnassa 10 vuotta. Veronmaksajien rahalla. Se ei ole ihan halpaa tuommoinen lomailu. Se on 79 000 € vuodessa maksaa jokainen kaveri siellä. Mä oon miettinyt muutaman kerran, että mä en ole sitä pehmeän leivän korttia saanut tuolta maailmaan, kun mä tulin, niin mä voisin lähteä joskus lomalle vaikka hänen kanssaan. Sinä olet tullut Suomelle yhtä kalliiksi kuin Meri Rastila. J.P. Kangas. Mä tosissaan ihmettelin tuossa, tulin tähän ulkopuolelle, etittiin sitä paikkaa, että missähän se on. Niin kun tämän kaverin mä näin, niin mä sitä, aamen, täällä se varmaan on. Pilviveikko ja koomikko. Isänmaan toivo. Olisi muuten kaikkien kannalta paras ratkaisu, jos lähtisit Afrikan sarveen ja ryhtyisit kasvin syöjäksi. Siellä nimittäin riittää sitä satpensasta. Tai miten se sanotaan oikein? Ai ymmärsin. Voi vitsi. Ei se sitten meni minun arviot ihan hukkaan tuossa ovella. Tervehdys vielä illan vähimmäiselle, ajattelin lähimmäiselle, Risto Koolle. Täällä pääkampuseudulla virolaiset pitävät sinua rakennusmestarina. Sinusta ei olisi Viitasaarelta tullut edes lautapoika. Meillä nimittäin Viitasaarella on miehet miehiä ja naiset naisia ja niitä käsitellään samalla. Eikä niin kuin täällä, että menee puurot ja vellit ja sekaisin ja tulee Teuvo Loomanen. Kiitos vielä kertaalleen teille kaikille ja yleisölle varsinkin. Oikein miellyttävää ollut tuossa olla ja mä voisin tulla kyllä uudestaankin, ei tuossa, mutta täytyy vaihtaa pikkusen paremmat kiusaajat tuohon. En mä viity tulla nukkumaan tänne enää. Jumalauta, annetaan isot taputukset.